internetin ja kytketty JSN:ään, niin mä oon kirjoittanut siitä jonkun verran. Itse asiassa tuossa lehdessä, joka kiertää, niin se Pääkkäri kirjoittaa just tästä asiasta. Niin kun lähtökohtaisesti JSN-ohjeethan on varsin hyviä. Siellä on noin 40 ohjetta tästä kiteytystä. Ja ei me nyt ihan pieleen mene. Siellä on hyvin selkeitä ohjeita, jotka tunnetaan suomalaisessa toimittajakentässä varsin hyvin. Ja jos tosiaan on 2500 lehteä, verkkolehteä tässä mukana, niin on aika kattava kyllä. Ja ne on ehkä jonkinlainen tällainen, jos sorta maailmasta lainaan käsitettä, niin kuin default-oletus, että minkä mukaan, kun toimitaan, niin ei se nyt sitten ihan pieleen mene. Jonkun verran niissä on niin kuin oman ajattelun perusteella vähän semmoista pienimuotoista niin kuin itsesensuurin makua. Te olette ehkä tutustuneet näihin vuoden 68 ohjeisiin, missä taas oltiin hyvin niin kuin herkkiä sitten taas sen suhteen, että mitä idän jättiläisestä kirjoitetaan, ja nämä heijastuu tosi voimakkaasti silloisiin journalismin ohjeisiin. Ne ajat on tietysti takanapäin, mutta että kyllä tässä on mielestäni niin kuin vapaaehtoisesti luovuttu joistain asioista, mitkä sitten taas ei mene niin oikeaan suuntaan. Viittaan ehkä tällaisiin, että missä kehotetaan suht selväsanaisesti esimerkiksi etnisyyden peittämiseen. Ja moni on tulkinut sitä sillä tavalla, että niin kielletään tiettyjä asioita.